Jumalan pyhä henki vaikuttaa seurakunnan keskellä. Pyhän hengen tehtävänä on kirkastaa Jeesuksen Kristuksen merkitys. Pyhä henki on kuin entisten aikojen puhemies, jonka tehtävänä on kehua sulhasta morsiamen perheelle. Kehumisen lisäksi hän voi myös luvata lahjoja myötäjäisiksi. Pyhä henki kirkastaa eli kehuu Jeesusta Kristusta. Lisäksi hän varustaa seurakunnan eli Kristuksen morsiamen monilla ainutlaatuisilla lahjoillaan. Lahjat ovat monet, mutta henki on yksi. Seurakunnan tulee puolestaan olla kuin orkesteri, jossa on monia soittimia. Seurakuntia on toki moneen lähtöön, niin kuin on orkestereitakin. Kaikkia soittimia kuitenkin tarvitaan, ja niin tarvitaan myös järjestystä. Jokaisella on oma aikansa, paikkansa ja tehtävänsä. Hyvä pastori toimii kuin hyvä kapellimestari, joka kutsuu kutakin oikeaan aikaan.